Joo, sehän on hyvää päivää tätä työn touhusta ja pari päivää tässä on sen verran kiire, että meillähän tässä on ollut tämmöiset Saastan tuotteita, on tämmöiset esittelypäivät, sillä on vaikka mitään tarjosta, että myymälässä on suuri osa, mutta netistä löytyy esimerkiksi siellä on ne Patagonian Rio Azul kahluuhousut ja Patagonian Ultralight kahluukengät ja 390 normaali hinta 475. Mutta tässä liikkeessä on kaikkea tuota metästyskamppeista. Siinä löytyy tuota Hunters Elementtiä, niin metsästyspukuja naisille ja miehille -50%. Käytettyjä aseita on laaja valikoima. Poistotuotteita 70%, -70%. Ja kaikkea tämmöistä kannattaa tällä liikkeellä käydä. Vaappuja 2 eurolla. Normaali hinta 7.50-18.50. Kaikkea tuommoista löytyy tätä liikkeen puolelta. Ja netissä on sitten, niin nyt on tuota, tästä hetkestä tuonne sunnuntaihin asti, niin 40 euron tilaksi on ilmaiset postikulut. Ja siellä löytyy nyt sitten, niin on tullut tämä olukki, mutta siinä on ikisetti kuhalle ja ahdelle numero 2. Kamisori Xander Vappo löytyy, nyt löytyy varastosta, yksi on jo männy, 2 otettiin varastoon, toinen meni heti. Sitten löytyy tämä jikisetti kuhalla ja ahvenelle tällä TT Xanderin vapaalla, 2-osaisella vapaalla ja Picado Golden Aikella oli ja siinä tullut jikikasan mukaan. Sitten löytyy tämä perus jikisetti, siinä tullut kansan jikit mukaan, tätä on kansan niin. Tämä on suositu ollut näistä, että se löytyy niin kuin monen, että tämä alle 100 sen. Tuo on pienessä 100 se. Tuo oli sitten niin vähän alle 100 se, että tota, mitä haluat, tuossa Xanderin, se tietenkin niin siinä on jo tuntuma paljon parempi kuin ihan peruseteissä, mutta aina mitä jokainen tarvitsee, niin sen mukaan. Ja sitten on tosiaan tullut, katsotaan vielä, kuorma tuli Eomerilta meille, niin käydään niitä tuotteita sitä kaahtamassa, mitä meille on tullut. Siinä on esimerkiksi Spintupäipaikkia, niin Spintupäipaikkivappu löytyy 20 ja 240 haakivappoja. Nyt on tullut tätä Blackstonen kelloa 306. Tämä on ollut erittäin suosittu kela, että se on melkein koko ajan ollut loppu ja vaikka ei ollut suohakki maahantuojilta, niin tää löytyy nyt 3 kappaletta tuosta ja Golden Eye kello löytyy. Siinä on tosiaan sitä Xander-settiä, mihinkä tullu ne jikit ja siitä löytyy sitten Haaveille kanssa, niin Haaveillekin on mua tuommoista valmissettiä. Ja haakikumit. Sieltä löytyy tosiaan tota Snackbaittia. Tuommoista hakikumia eri väreissä. Spintupait. Sitten löytyy noita Mikadon kumeja tietenkin. Koliatteja. Nyt pitää lähteä tuosta pois, kun on asiakkaita. Niin paljon ei pysty oikein kuvaamaan tuossa. Niin. Mutta siinä kuitenkin niin, ja tietenkin kaikkiin tililaksiin tullaan pottu kalamittaja tarramukka. Mutta tuommoista ja sitten ja jikejä on tullut kanssa nyt täydennystä jikkeihin, että nekin on aika loppu ollut jonkun, mutta kannattaa siltä seurata ja verkkokaupasta tosiaan sitä katsoa aina uudet tuotteet. Uudet tuotteet, niin sieltä löytää kanssa aina mitä on uusia lisätty. Ja tämähän meillä tässä kesän mittaan niin verkkokauppa kokonaan päivittyy paljon selkeämmässä ja helpommassa. Tämä on tällä hetkellä jo niin paikottaa aika sekavakki tämä verkkokauppa, mutta sieltä kun valittaa tosiaan niin uudet tuotteet tuolta, niin sieltä löytää sitten kaikki mitä uusia tuotteita tullut.
Siellä esimerkiksi niinku tuossakin on, tuo on tilaus tuota otetaan vaan tilataan niin tarvittaisiin, eli Mikado Hyrrälkkilä vapaa sakana hanta jerkki 60 grammaa asti, että tämä on tuota vähän painavilla suuremmilla viehillä, niin tällä kalastetaan varmaan jerkki ja kumikalastukseen tarkoitettu hyrrävapaa. Ja hyrräkelostahan meillä löytyy tällä hetkellä ainakin noita hyllystä tuota Shimanota, niin ne on tuota viime vuoden malli, että ne on pitempään ollut tuossa niin hyllyssä ne hyrräkelävavat, niin niistä voi, ja ne on semmosia kappialle 200 euron keloja, niin jos ottaa kiinnostaa, niin laittaa vaan viestiä tulemaan minun Facebookiin, pottuna.kumikumakokeenpalvelu.com sähköpostiin vaikka, niin niistäkin voi, ja jos ottaa hyrräkelät kiinnostaa, niin minä voin semmoisen erikoistarjouksen niistä tehdä, että kaikki jos kiinnostaa tuommoiset hyrräkelaat. Mutta ei tässä mitään. Tämän kummasempia. Tosiaan niin sunnuntaihin asti 40 euron tilaksi niin ilmaiset postikulut. Mutta lopetellaan näihin kuviin. Ja tosiaan se postikulut sitten toimii, kun haluaa ne ilmaisten kampanjakoodikenttä kirjoittaa koodin pottukoira pienellä, niin sillä saa ne ilmaiset toimituskulut. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.